että Jyväskylässä aamu- ja iltapäivätoiminnan toimintamaksujen maksuihin koskeva päätöksentekoa. Tanja Räty, suunnittelija, ja Telle Vuoleoranen, myöskin suunnittelija, kertoo tästä yhdessä ja sitten keskustellaan. Ole hyvä. No niin, hyvää päivää meidänkin puolesta ja sekä tänne paikan päälle että sinne verkkoon. Kiitos, että saatiin Jyväskylästä tulla kertomaan meidän ehkä esikoisen esimerkin tarina tänne. Tokihan vaikutuksia on arvioitu aiemminkin valmistellessa asioita, mutta tämä on nyt ensimmäinen meidän tämmöinen rehellinen lapsivaikutusten arviointi. Ja tosiaankin mun tehtävä suunnittelijana niin osuu sivistyksen toimialalla tämmöiseen vaikutusten ennakkoarviointien, prosessien tukemiseen sekä osallisuusprosessien tukemiseen. Ja siinä vaiheessa, kun tätä lapsivaikutusten arviointia tehtiin, niin mä olin nuorisopalveluiden työntekijä. Joo, hyvää huomenta minunkin puolestani ja sen verran, että korjaan nimeni, eli olen Tella Vuolle-Oranen, että jos vaikka sähköpostia joskus haluatte laittaa. Ja Tanjan kanssa ollaan yhteistyötä tehty tämän lapsivaikutusten arvioinnin merkeissä ja tuodaan nyt teille sitten käytännön esimerkki Jyväskylästä. Yes. Meidän tavoite on tässä vartissa kuvata meidän prosessi, eli se, että miten me käytännössä sitä tehtiin ja käydä se sillä tavoin vuoropuhelussa. Eli siinä ydinryhmässä, joka asiakirjaa valmisteli, niin olin läsnä minä siitä lapsivaikutusten arvioinnin asiantuntijuuden näkökulmasta. Ja sitten oli Sari Välimäki, meidän hyvinvointikoordinaattori, joka oli tavallaan meidän kaupungin niin kuin tämmöisestä vaikutusten ennakkoarviointinäkökulmasta, eli hän näitä EVA-asioita muun muassa meillä luotsaa eteenpäin. Ja sitten Tella taas oli meillä substanssiosaajana, eli asiantuntijana. Ja siitähän me sitten lähdetään. Eli koko hommahan lähti siitä, niin meillä oli tullut Jyväskylän kaupungissa valtuustoaloite koskien sitä, että nämä aamu- ja iltapäivätoiminnan toimintamaksujen niin kuin, toimintamaksut niin pitäisi huomioida siellä pienituloiset, tai selvitys siitä, että pitäisikö jotenkin alentaa heidän kohdallaan tämä aamu- ja iltapäivätoiminnan maksua. Ja tämä valtuustoaloite sitten tosiaankin tuli, ja sitten me saatiin toimeksianto meidän toimialajohtajalta, eli tämä on mielestäni erittäin tärkeä vaihe, eli toimeksianto tuli sieltä meidän toimialajohtajalta, joka toimii asian valmistelijana, että tässä tapauksessa lähdetään nyt selvittämään ne lapsivaikutukset ja lapsinäkökulma. Ja mites Tella nykytilanteesta? Joo, tällä hetkellä meillä on Jyväskylässä se tilanne, että perheet hakee toimeentulotuen kautta, lastensuojelun kautta tai sitten maahanmuuttajapalveluista kompensaatiota siihen toimintamaksuun tai kokonaan perimättä jättämiseen. Ja tämähän on ollut vähän semmoinen, että perheitä pompotellaan luukulta toiselle, että mietitään, että no mistä minä saisin apua siihen toimintamaksuun. Ja pientuloisia perheitä ei muuten ole huomioitu ollenkaan, ja meillä korkein maksu on tällä hetkellä 130 €, ja pienempi on 90 €, joka sitten pienituloisille perheille monesti on kynnys siihen, että laitetaanko lapsia ollenkaan sinne aamu- ja iltapäivätoimintaan. Jes, ja sitten kun me lähdettiin tekemään sitä prosessia, niin mehän tietysti ensimmäisenä Räty kahlas läpi koko verkon, internetin ihmeellisen maailman ja etsi esimerkkejä siitä, että miten näitä lapsivaikutusten arviointeja on käytännössä tehty. Että paljon löytyi sitä sanaa, että näitä pitäisi tehdä, mutta oli vaikea löytää niitä esimerkkejä, että miten niitä tehdään. Ja siitäkin syystä niin mielellään ollaan täällä tänään kertomassa, että miten me tämä hoidettiin. No siihen malliin tosiaankin meillä rakentui niin se homma, että oli se ydinryhmä, joka valmisteli sen valmistelijan tukena sitä lapsivaikutusten arviointia. Ja sitten siihen koottiin tämä monialainen laaja yhteistyöryhmä sitten niin kuin keräämään sitä tietopohjaa, mutta sitten myöskin auttamaan meitä siinä prosessissa omalla tietämyksellään. Ja ensimmäinen tosiaan tuon yhteistyöryhmän tapaaminen oli huhtikuussa 17, eli koko prosessi alkoi maaliskuussa. Ja mitä Tella muistat siitä monialaryhmän ekasta kokoontumisesta? No se oli vähän semmoinen
että me ei oikein saatu mistään tietoa, että kuinka paljon meillä esimerkiksi on tällä hetkellä lapsia, jotka käyttää lastensuojelupalveluita. Kukaan ei oikein tarkasti tiennyt ja kaikille annettiin tehtäväksi sitten, että selvitellä, että kuinka paljon heillä on perheitä tässä, jotka saa maksualennuksia aamu- ja iltapäivätoiminnasta. Ja tässä prosessissa me ei koskaan saatu sitä selvyyttä. Eli niitä ei pystytty luokittelemaan Jyväskylän kokoisessa kunnassa, kuinka paljon näitä käyttäjiä on, joka tietysti meille antoi sitten vähän haasteita tämän budjetin luomisessa siinä mielessä, että me ei tiedetty sitä määrää. Kyllä. Eli eväitä saatiin vähän. Saatiin tehtäviä, joissa sitten lisäselvityksiä tehtiin. Ja sitten ydinryhmä rupesi valmistelemaan sitä lapsivaikutusten arviointia. Ja se koostui, että siihen kasattiin tämä tämänhetkinen tilanne, sitten vähän niitä perusteita iltapäivätoiminnalle ja sen maksuttomuudelle. Ja sitten tämä osallisuuden osuus, eli tiedonkeruu, niin oli semmoinen, mikä oli tietysti yksi osio. Ja sitten lopussa, niin kuin mallissa sanotaan, niin päätösehdotusten muotoilua lähdettiin tekemään. Ja hirveän tärkeänä siinä vaiheessa, kun me sitä tietoa tai valmistelua tehtiin, niin mietittiin sitä, että mitä tietoa meillä jo on, mitä meiltä oikeasti puuttuu. Ja me aika lailla saatiin muuten hanskaan se tieto, mutta me huomattiin, että meiltä puuttuu semmoinen vanhempien mielipide tai semmoinen rehellinen mielipide siitä, että onko jonkun lapsi jäänyt tulematta sinne iltapäivätoimintaan sen toimintamaksun vuoksi. Miten niistä kyselyistä, haluatko jotain? Joo, no sen verran voin kertoa, että me oltiin silloin keväällä tehty lapsille. Me haastateltiin kaikki aamu- ja iltapäivätoiminnassa olevat, Jyväskylässä kutsutaan jälkkäriksi. Jälkkäriläiset 1500 ja meillä oli niin kuin lasten näkökulmasta, meillä oli jo siinä vaiheessa aika paljon materiaalia. Mun täytyy ihan nostaa, että mitä lapset sieltä nosti, mikä siinä iltapäivätoiminnassa niin kuin suurimpana heidän mielestään nousi, niin kaverit. Se, että on ohjaajia, eli turvallisia aikuisia siellä, ja se, että saa liikkua ja ulkoilla. Ne oli niin kuin lasten mielestä, mitä siellä on. No sitten me todettiin, että meillä ei sillä hetkellä ollut vanhemmilta semmoista, ja me sitten tehtiin Tseffi-kyselynä aika pikaisesti siinä huhtikuun aikana vanhemmille kysely. Ja vanhempien näkökulmasta aamu- ja iltapäivätoiminnan niin kuin tärkeimmäksi tehtäväksi nähtiin, että se antaa tunteen, että lapsesta ei tarvitse olla huolissaan. Jopa 86% vastaajista oli sitä mieltä. Ja helpottaa perheiden arkea. Ja näinhän se on. Mutta kuitenkin nämä vastaajistakin 58% oli sitä mieltä, että kaikilla lapsilla ei ole kuitenkaan samanlaisia mahdollisuuksia osallistua Jyväskylässä toimintaan. Ja etenkin tämä toimintamaksu nousi siinä sitten semmoiseksi tekijäksi. 59% vastaajista, joita meillä oli noin reilu 500, niin koki, että se on liian suuri se maksu. Ja sitten kun me laskettiin, että 15% oli jäänyt kokonaan pois toiminnasta vastausten perusteella, niin se kun suhtautettiin ikäluokkaan, joka tässä olisi noin 3000, niin se tosiaan olisi sitten jopa 450 lasta, että aika paljon lapsia olisi sitten jäänyt ihan tämän toimintamaksun vuoksi pois. Jes, siitä vanhempien kyselystä voisi vielä sen todeta, että se oli minusta erinomainen kysely. Sieltä näkyy jotenkin, se oli ensinnäkin hirveän hyvin vastattu, eli me saatiin tosi paljon vastauksia. Aihe oli selkeästi vanhemmistakin tärkeä. Ja se, mikä siellä myöskin näkyy hienosti, niin oli se, että siellä oli vastauksia, että vaikka meidän perheelle tämä maksu ei ole ongelma, niin jollekin perheelle se voi olla. Eli osattiin asettua siihen niin kuin toistenkin asemaan siinä kyselyssä, ja se oli minusta kauhean hieno asia. Ja tosiaankin tietopohjaa ja valmistelua tehtiin, ja sitten me koottiin se laaja yhteistyöryhmä, monialaryhmä uudestaan kasaan. Ehkä vähän täydennettiin sitä semmoisilla henkilöillä, jotka liittyvät vaikka maksuliikenteeseen. Sitten me esiteltiin, mitä me oltiin saatu aikaiseksi, ja sitten me esiteltiin vähän niitä päätösvaihtoehtoja, mitä me oltiin ehkä hahmoteltu. Ja niillä eväillä sitten lähdettiin viimeistelemään se arviointi ja mahdolliset toimintamallit. Eli tässä vaiheessa oli tullut esiin sitten se, että koska kyseessä oli valtuustoaloite, niin meidän toimialajohtaja ohjeisti, että ei lähdetä tekemään päätösvaihtoehtoja, vaan tämmöisiä toimintamallivaihtoehtoja. Ja niillä sitten mentiin lautakuntaa ensimmäisen kerran. Sä olit siellä, eikös vaan? Mm. Joo.
Joo, mä olin siellä itse asiassa 4 kertaa, kun mä loppujen lopuksi sitten tämän asian puitteissa olin siellä, joka asia, joka kiinnosti Jyväskylässä lautakuntaa todella paljon. Ja se, että ensimmäistä laajaa lapsivaikutusten arviointi lähdettiin tekemään, niin se herätti myös paljon kysymyksiä. Ja ensimmäisessä käsittelyssä lähdettiin ehdottamaan, että aamu- ja iltapäivätoiminnassa poistetaan pienituloiselta sekä toimeentulotukea ja lastensuojeluasiakkuussa olevilta perheiltä niin kokonaan se toimintamaksu. Ja tällä me lähdettiin silloin liikenteeseen, mutta eihän se ihan näin sitten mennyt. Niin. No sitten, koska asiahan oli talousarvioon vaikuttava juttu, niin sehän jumppasi myös vähän tuolla kaupunginhallituksessa ja sitten kaupunginvaltuustossakin kävi sitten niin kuin ennen päätöksentekoa jo yhden kerran lausuttavana. Ja siinä oli kauhean miellyttävää huomata se, että se nousi ryhmien puheenvuorossa, että tämä lapsivaikutusten arviointi oli tehty, eli siihen viitattiin. Ja tuli semmoinen olo, että oli tehty jotain tärkeää. No mutta sitten lopulta valtuusto päätti, että siihen rahaa löytyy seuraavalle vuodelle, että tämä asia huomioidaan. Ja sitten alkoikin tellalla hommat. Joo, sitten lähdettiin laskemaan, että mihin se raha riittää, mitä me ollaan saatu. Ja sen perusteella tultiin siihen tulokseen, että sillä rahalla me pystytään turvaamaan niin kuin toimeentulotuki asiakkaille ja lastensuojeluasiakkaille yhdestä luukusta se maksuttomuus ja sitten pienituloisille perheille puolittamaan maksu varhaiskasvatuksen kerhomaksumallin mukaisesti. Ja tämä oli se kaupungin valtuuston ehdotus sitten loppujen lopuksi. Siinä me nyt sitten ollaan, eli 1.4. pitäisi saada tämä Jyväskylässä käytäntöön. Ja voi sanoa, että tämä lapsivaikutusten tekeminen tuotti kyllä tämän, että ei varmaan ehkä ilman sitä me oltaisiin niin hyvään tulokseen päästy. Kyllä, ja vaikka rahaa mainitaan tässä lopussa, niin se on tietysti sellainen edellytys, mutta että kyllähän se lapsen etu ja lapsen oikeudet siellä taustalla tietysti meillä tässä työssä oli tosi vahvan. Ja nyt me jännityksellä odotetaan sitten, että kuinka paljon lapsia me saadaan lisää sinne jälkkäriin syksyllä ja kuinka moni perhe sitten saa mahdollisuuden laittaa sinne pienen koululaisen turvallisesti iltapäiviksi. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Nyt annan puheenvuoro. Kati alkaa vetämään keskustelua, johon näiden edellisten lisäksi tulee mukaan johtava asiantuntija Esa Iivonen MLL:stä. Esa on paljon kiertänyt luennoimassa myös tästä lapsivaikutusten arvioinnista, varmaan teille monelle tuttu. Ja sitten koulutuspäällikkö Hanna Pulkkinen seurakuntaopistosta sen takia, että seurakunnilla on ollut tämä lapsivaikutusarviointivelvoite, milloin se nyt tulikaan, 2015. Että siellä on myöskin tästä kokemusta.